Moi! Startti Plussa on aloittaville yrittäjille tarkoitettu sparrauspalvelu. Meidän tehtävä on auttaa sinua onnistumaan sun yrityksen myynnissä ja markkinoinnissa. Mä oon Kimmo Viitanen. Mä oon Ulla Sulkava. Ja me sparrataan Kimmon kanssa rennolla, mukavalla otteella. Ja me ei olla arvostelemassa sun yritystoimintaa, eikä sua, me ollaan auttamassa sua onnistumaan myynnissä ja markkinoinnissa. Onnistutaan yhdessä.